Motone tässä on Motocross Siilinjärven hieno hiekkarata-osakilpailu täällä Siilinjärven Hamulassa on saatu juuri päätökseen. Nuori Kim Savaste seisoo tuossa mun vieressä ja Kim voitti suvereenisti molemmat MX2-luokan kilpaerät tänään. Kim, ensimmäinen SM-osakilpailu kaksipuolikkaalla nelitahtipelillä. Kaksi erävoittoa, kahdet holesotit, aikajojen kakkonen, eikö vaan? Aikajojen kolmonen. Loistava suoritus. Millaiset mietteet on nyt niin kuin näin loistavan kisan jälkeen? No siis totta kai on tosi hyvät fiilis, että pystyi ajaa näin hyvin. Ja treeneissä meni tosi hyvin täällä kaksipuolikkaalla ja sitten nyt sain tosi hyvät startit. Ja sitten varsinkin tuossa toisessa edessä pääsin ajaa heti sitä omaa ajoa ja sitten pääsin karkaa siinä vähän ja sitten siinä oli se hyvä väli, niin ei ollut ketään muuta siinä painostamassa. Ja sitten niin nyt tämä SM-sarja on semmoinen tosi hyvä treeni kanssa ensi vuotta varten ja muutenkin mun ajamista parantaa tosi paljon, koska viime vuosi oli vaikea, mä ajoin niin vähän kisoja ja muuta. Niin nyt on tärkeää saada se oikea rytmi ja kaatumisessa kaikki pois, joka nyt on, näyttää tosi hyvältä, että on saanut korjattua ne kaikki tosi hyvin ja muut. Että nyt sitten tästä näin sain kavennettua pistejohtoa noihin muihin, ettei ole enää hirveästi pisteiseroa. Ja nyt on sitten hyvä aikaa treenata kanssa Neurimattilaa ja sieltä lähdetään hakemaan kanssa mahdollisimman hyvää sijoitusta. Ja sitten tavoitteena nyt sitten olisi tietenkin vielä tämä mestaruus, mutta tuossa on noin kolme muuta, jotka ajaa tosi kovaa. Siinä on Jere ja sitten on Jami ja sitten on Juuso, jotka ajaa tosi kovaa. Että tiukkaa kisaa tulee olemaan. No se on ihan varmaa, että kisa tulee olemaan tiukkaa. Sä ajoit vielä eilen täällä kaksi kilpaerää MXJ-luokassa ja sit sä puristat sunnuntaipäivänä tommosen suorituksen. Et sulla on todellakin nyt kuntopuoli hyvällä mallilla. Joo, kuntopuoli on kyllä tosi hyvä. Että silloin kun on loukkaantuneen ollut, niin silloin on treenannut tosi paljon kuntoa. Ja on tosi tyytyväinen siitä, että se on toiminut ja muut, että on ollut jotain hyötyä siitä. Ja sitten siitä ehkä vähän yllätyin, että jaksan ajaa tuota kaksipuolikasta kuitenkin, että monet on silleen, että näin jaksaa ajaa piikillä tai pienemmällä pyörällä, mutta sitten kun tulee isompi pyörä, niin sitten niin loppuu kunto siinä. Mutta nyt oli kyllä melkein paremmin jaksan ajaa tällä näin, kun tässä on enemmän se teho ja on aika hyvin oppinut käyttää sitä tehoa hyödyksi. Ja varsinkin nyt hiekkarilla, kun tulee pattia ja muuta, niin sillä pystyy niinku pumppailemaan niitä patteja ja hyppiin. Että niin kuin tuntui tuossa lopussakin, että aika hiljaa ajoi, mutta kuitenkin oli sellaista niin kuin rentoa ja muuta ajoi. Tosi hyvältä tuntui. No ihan varmasti. Ja hei, kiitos haastattelusta. Hirveästi onnea. Todella nappipäivä. Kiitos.